Tiesitkö, että istumisen aikana energiankulutuksesi laskee lepotasolle? Kun energiaa ei kulu, ihminen lihoaa. Viimeisen 30 vuoden aikana lihavien ihmisten määrä on tuplaantunut, vaikka ruoasta saamamme energian määrä viimeisen 20 vuoden aikana ei ole muuttunut. Istuminen aiheuttaa monia eri sairauksia, kuten kakkostyypin diabeettista, sydän- ja verisuonisairauksia sekä niska- ja hartiaseutu- ja selkävaivoja. No niin, laitan sitten vinkkejä tähän istumisen tauottamiseen. Ensinnäkin tauota istumista joka tunnin välein. Järjestää kokouksia seisten. Aseta tulostin vähän kauemmaksi, jotta joudutaan aina kävelemään tulostimelle. Puhu puhelimeen seisten. Kahvitauolla seiso ja juo kahvi seisaltasi. Kavereillesi, kun on asiaa, käy ihan kävellen heille sanoa kasvatusten, äläkä chattaile tietokoneen välityksellä. Työskentele välillä seisaltasi. Mennään vähän reippailla, vähän taukojumpalla ja aloitetaan sille, että laitetaan kädet tänne niskan taakse. Työnnetään niskaa tänne taaksepäin ja venytetään vähän niskoja. Kaikki vaan mukaan tekemään. Kevyesti vähän venytellen. Hyvä, ja vaihdetaan puolta tai kädet tänne etupuolelle, tänne otsalle ja nyt työnnetään pääntä sinne eteenpäin. Saadaan vähän sinne niskalle venytystä. Hyvä, ja seuraava liike. Aletaan kädet tästä eteen. Ja työnnetään mahdollisimman pitkälle, että pääsee noin lapaaluut hyvin irtoamaan sieltä selkärangasta. Oikein pitkälle yritetään taivuttaa. Hyvä. Ja siitä samasta voidaan alkaa venyttää ojentajaa. Otetaan tällä toisella kädellä kiinni ja tuodaan tänne selän taakse ja työnnetään kättä täältä taaksepäin. Saadaan sinne ojentajalle hyvin venytystä. Hyvä. Ja vaihdetaan toiselle puolelle. Avistellaan vähän käsiä ja tuodaan toiselle. Ja sama juttu. Hyvä, ja töiden ohessa, kun tulee paljon koneella oltua, niin vähän niitä niskoja vielä lisää, niin lähdetään viemään tänne korvaa kohti olkapäätä. Kuitenkin sitä, ettei jännitetä sitä hartia turhaan. Hyvä, ja vielä nyt toiselle puolelle. Tässä kannattaa rauhallisesti lähteä, ettei liian kovasti, ettei kipua tule. Kohti sitä olkapäätä viedä sitten korvaa. Hyvä. Ja takas keskelle. Sitten seuraavaksi lähdetään viemään leukaa kohti tänne solisluuta. Tänne viereen, niin tulee. Saadaan uutta vähän liikesuuntaa myös siihen mukaan. Hyvä. Tuodaan takas keskelle ja toiselle puolelle. Hyvä. Ja tuodaan takas keskelle. Otetaan vielä tähän loppuun vähän kylkiä, niin laitetaan kädet tänne pitkälle ylös ja lähdetään taivuttamaan alaspäin. Tänne eka toiselle puolelle. Hyvä. Ja vielä toiselle puolelle. Hyvä, ja tullaan ylös. Tässä oli tämmönen lyhyt taukojumppa, mikä on hyvä vetää johonkin pieneksi tauoksi aina, kun on pitkiä aikoja on koneella, niin tekee pienen jumpan väliin.